Hello, tervetuloa Human Design itsetuntemuksen tukena liveen, joka on nyt Google Meetsissä, koska Meta ei tukenut meidän live-aikeitamme näin Merkuriuksen perääntymisen aikaan. Tämä on niin hauskaa, että jotenkin mä toivon, että muutkin ihmiset huomaa nämä tällaiset jotenkin bugeilut, mitä varsinkin mulla ainakin tuolla somessa tulee, mutta mä oon kyllä tosi kaksosvaikutteinen, että en ihmettele, mutta Suomessa on itse asiassa aika paljon varmaan nousevia neitsyitä, koska tämä on niin pimeä paikka, niin ehkä hekin huomaavat tämän. Toivottavasti. Ihan. No mut, nyt me ollaan täällä, nyt me saadaan tää YouTubeen ja mä saan tämän tallenteen itselleni, niin tää ei ole some-alustalla, jota mä en omista, niin nyt mä saan tämän videon vielä. Ja tämähän on hauska, koska siis tähän niin kuin alleviivaa siis jo ihan sama, vaikka Merkurius perääntyy tai jotain muuta, ihan sama mitä tekosyitä nyt sitten tässä olisikaan, niin mä oon niin kuin silleen, niin oikea päätös se, että mä oon niin kuin vähentämässä somea, siis että tämä vaan niin kuin lisää sitä silleen, että miksi mä käyttäisin aikaa siihen, että mä yritän päästä IG-liveen tai mä yritän saada tehtyä jonkun story. Eilenkin mulla oli yksi sellainen story, minkä mä yritin aikaisemmin päivän laittaa, se vaan kaatui se alusta niin kuin Instagramissa. Mä olin silleen, miksi mä sitten niin edes yritän, niin kuin, että miksi maailmankaikkeuskin sanoo, että anna olla. Mä laitoin tänään riskillä tekstejä, yhden tekstin mun tuohon Kelaan, minkä mä jaoin, niin se toimi. Mä olin silleen, että nyt mä en tee valmiiksi Meets-linkkiä, koska tämä näyttää siltä, että tänään hommat toimii, mutta ei. Sitten kun on live, niin ei enää, se ei toimi. Koska se on aina, mun menee silleen, että jos mä Merkuriuksen perääntymisen aikaa teen noita keloja, ja mä laitan sen tekstejä, ne tekstit pomppii ihan mihin sattuu, ja niistä puuttuu taustat, ja ne on siis ihan sellaisia niin kuin sekopäisen näköisiä. Se sotkuu, joo. Joo. Niin tänään ei käynyt niin. Mut joo. Hei, mennään asiaan. Mä oon ollut innoissani tästä, koska Human Design ja siihen tutustuminen on tuonut mulle tosi paljon. Ja musta on ihanaa, että sä oot täällä, koska sä oot se, joka on mulle sen silloin aikanaan vinkannut. Ja jotenkin mä en ikinä unohda sitä, millä tavalla sä sen mulle sanoit, kun sä rupesit puhua siitä, että on tämmöinen juttu olemassa. Ja sitten mä olin silleen, että onpas mielenkiintoista. Ja sitten sä katsoit mun karttaa, ja sä oot silleen, joo, mutta sä oot manifestin generaattori, niin ennen kuin mä rupean nyt tekemään näitä luentoja niin kuin ihmisille, niin sä todennäköisesti tiedät tästä asiasta niin paljon, että sä et enää tarvitse. Kyllä. Joo, ja mä kyllä oon hurahtanut, mutta toki mä oon niin kuin, pidän sua kyllä semmoisen tietynlaisena niin kuin Human Design Obi-Wan Kenobina, niin että kyllä mä palaan aina sun sisältöjen äärelle ja katson sieltä niin kuin asioita ja kyselen sulta, niin kuin laittelen, viime viikolla laitoin sulle viestiä, että mikä tää on, kun on no inner authority. Sellainen Human Design kuuma linja. Kyllä. Mutta toi on ihana jotenkin siis tavallaan, siis mä koen oloni silleen tietyllä tavalla jotenkin otetuksen suhteen, että mulla on edelleen jotain annettavaa, koska välillä tulee se sellainen, että kun on ollut Human Designin kanssa, on opiskellut sitä niin syvällistä ja opettaa sitä myös muille, että menee siihen, että no, kun tämä on niinku itsestäänselvää itselle moni asia, ja mä oon esimerkiksi mun koulutettavillekin usein silleen, että kysykää, koska jos te osaatte kysyä, sehän on vielä kaikkein vaikein juttu, että osaako kysyä edes jotain, koska moni asia itselle on niin itsestäänselvää, että jos joku on epäselvä, niin laittakaa mut selittää se niin hyvin, että oikeasti ymmärrätte sen, koska muuten sitten ei ole mitään järkeä, koska tästä pitää olla teille hyötyä, että eihän tässä ei ole mitään järkeä. Niin sitten jotenkin se, että okei, niin kuin, että sitten on niin kuin hauska kuulla, koska mä tiedän, että sit kun se sukellat johonkin juttuun, niin sitten se vaan niin kuin luontaisesti, se vaan niin kuin osaa kaiken. Ja sitten on vaan silleen, niin, toi näyttää niin helpolle. Miten joku voi oppia nuo asiat noin helposti? Niin sitten on jotenkin ihana kuulla tavallaan, että on vielä jotain, mitä voi antaa toiselle. Hei, sä oot se, joka on kuitenkin se ykköslinjan, joka on valannut sen talon perustan, niin mä palaan sun luo aina. Enhän mä vois olla siellä mun seuraavan kerroksen huoneessani yksinäni pööpöilemässä, jos et sä ois tehnyt sitä perustaa. Et jotenkin mä ajattelen niin, että mulla on jotenkin semmoinen vähän ehkä, mulla on semmoinen niin valmiiksi saattamisen tämmöinen niin kuin, en mä tiedä, onko se joku kammo, mutta mun on niin kuin vaikea saada asioita oikeasti valmiiksi. Se näkyy myös mun kartalla, mä tiedän, että siellä on semmoinen portti tai kanava, joka sen niin kuin myöskin vähän selittää. Mutta mä rakastan sen takia tämmöisiä aihealueita, niin kuin joku astrologia tai human design tai
sellaisia laajoja kokonaisuuksia, että sä et tavallaan voi tulla valmiiksi siinä asiassa. Sulla ei ole sitä niin kuin, tavallaan, että nyt tämä loppuu, että täällä on tämä maaliviiva, jolloin sä niin kuin tiedät kaiken, ja sä oot tässä asiassa, no ethän sä missään voi tavallaan tulla valmiiksi, mutta sä tiedät, että sä voit niin kuin valmistua vaikka döbödöbödöksi, ja sit sä oot silleen, että okei, nyt niin kuin, mulla on mä oon kokki, no toki sä voit sitten vielä niin kuin, opiskella lisää ruista, mutta sä ymmärrät, mitä tarkoitan sillä, että se, niin kuin, se kokonaisuus on niin laaja ja valtava, että sä oot vähän silleen, että mä en halua hyppää tuonne kaninkolaan, ja samaan aikaan sä oot silleen, niin kuin, että mä oon jo täällä kaninkolassa. Että niinku, jotenkin semmoinen niinku mahti siinä, että siitä ei voi niinku tietää kaikkea tai niinku oppia kaikkea koskaan. Että aina löytyy jotain uutta. Ehkä se ruokkii sitä uteliaisuutta. Että mä löydän aina jotain uutta ja mä sanon, että wow, tämmöinenkin niinku näkökulma ja tommonenkin tuolla. Ja ai nämä vaikuttaa tälleen toisiinsa. Että jotenkin niinku, se on mielenkiintoista. Human design on niin ihana, kun siinä on se sellainen, niin kun se on, sanotaan, että science of differentiation, eli niin tavallaan erilaisuuden tiede. Ja kun me ollaan kaikki erilaisia, niin joo, me voidaan katsoa tämmöisen human design kehokartan kautta, että millainen tämä mun kumppani on, tai tämä mun lapsi on, tai tämä mun ystävä on, ja ymmärtää siitä hirveästi lisää, samalla myös itsestämme, mutta me ei niin kuin ikinä voida siitä huolimatta, vaikka mitä me nähdään kartalla, niin me ei voida kertoa, että mitä toinen ajattelee, tuntee tai kokee, ja millaisen polun se on kulkenut, joka tekee myös nöyräksi siinä, että mä opin jokaiselta ihmiseltä, kenelle mä teen tulkinnan. Mä opin jokaiselta ihmiseltä, ketä mä opetan human designiin. Mä tavallaan niin kuin opin jatkuvasti, ja se pitää mä tietyllä tavalla tosi nöyränä, koska ei voi olla se, että mä tiedän kaiken. Että vaikka on silleen, että okei, mulla on vahva perustus, mä voin sanoa, että mä pystyn perustelemaan tämän asian, mä tiedän tästä tosi paljon, ja mä tiedän, mitä mä en tiedä myös tosi hyvin. Mutta samaan aikaan jokaisen kohtaamisen kautta mä voin oppia jotain lisää itse human designista, mutta myös ihmisyydestä ja siitä kyseisestä ihmisestä kokemuksesta, mitä se toinen ihminen kokee, jolloin se tietyllä tavalla ruokkii tosi paljon sitä, että okei, wow, että tämä niin kuin taipuu myös tähän tai tähän, että tätä voi käyttää tällä ja tällä ja tällä tavalla. Niin se on niin kuin tosi kiehtovaa. Joo. Mä puhun siitä, että mitä human design edes on. Mä just kysyn sut seuraavaksi, kerro vähän mitä se on, koska mä olin jo silleen, mennään aiheeseen, mutta sitten mä kuitenkin lähdin taas niin rönsyilemään omaan tapaan jonnekin ihan muualle, niin kerro vähän mitä se on, koska se varmasti kiinnostaa ihmisiä, jotka ei tiedä siitä. Ja niitä, jotka tietääkin, niin taas voi oppia jotain uutta siitä, mitä se on. No, sekin on totta. No tavallaan mä aina tykkään kertoa tavallaan sen version, että mitä se human design on mulle ja mitä se human design ehkä niin kuin on, koska human design on mulle just sitä ymmärrystä, lupaa olla oma itsensä ja niin kuin se, että mä saan olla sellainen kuin mä oon, pilkkuinen ja raitoinen, eli se on semmoinen niin kuin aitouden kartta, kuka mä oon elämänkuorien alla, niiden sipulinkuorien alla, mitä mä oon itselleni käärinyt ympärille niin kuin suojaksi tai miksi mut on kulttuuri tai joku muu kasvattanut johonkin suuntaan. Niin se human design tuo mulle silleen esille tietoisuuteen sen, mitä mä oon tavallaan aina tiennyt olevani, mutta nyt mulla on niin kuin jotkut sanat sille ja joku lupa olla sitä, ja mä koen, että se on myös sellainen niin kuin rakkauden kieli itseään kohtaan, koska se on se reitti, mitä kautta pystyy kohtaamaan itseensä tosi paljon lempeämmin silmin kuin monella muulla tavalla, koska ehkä se on semmoinen vähän suodatin myös, vähän niin kuin jos me tehdään kahvia, niin se menee se jutun läpi ja se tulee vähän erilaisena ulos, jolloin meidän on paljon helpompi puhua vaikka meidän haavoista, meidän varjoista, meidän epävarmuuksista, meidän omasta kokemuksesta ja elämästä, kuin silloin, jos meillä ei olisi siinä jotain tavallaan kalvoa välissä, joka vähän niin kuin suodattaa sen, että se ei ole suora nyrkki silmään, vaan se on niin kuin semmoinen tönäsy johonkin olkapäähän. Eli jotenkin niin kuin, toi on ehkä se, mitä se on mulle, mutta mitä sitten human design ehkä tälle virallisesti, niin se on siis tämmöinen, niin kuin tuossa sanoin, niin science of differentiation, eli yksilöllisyyden ilmentymistä kuvaava systeemi, järjestelmä, hyvin mekaaninen järjestelmä, joka lasketaan sen perusteella, että milloin on syntynyt, eli se tarkka syntymäpäivä, tarkka kellonaika ja tarkka syntymäpaikka määrittää sen, että kuinka hyvin ja tarkasti me saadaan sitten se oma kartta.
Ja sit aika usein tulee myös kysymys, että entä jos mä en tiedä sitä kellonaikaa? No, kellonaika on sitten sellainen asia, että sä voit lähteä katsoa, että olisiko sulla edes joku, että aamupäivällä tai yöllä tai iltapäivällä tai illalla, että olisi edes joku haarukka, joku kelloaikahaarukka, ja sitten katsoa tunti tunnilta, että miten se kartta muuttuu vai muuttuuko se ollenkaan. Eli tässä on niin kuin myös, että voi ehkä päästä jäljille, että esimerkiksi mun isästä mulla ei ole joku päivämäärä ja paikka, mulla ei ole kellonaikaa, ja mä kävin hänen kartan läpi 24 tuntia tunti tunnilta läpi karttajärjestelmässä, että miten se muuttuu, ja ainut asia, mikä pysyy paikalla, oli se, että hän on generaattori, jonka takia sitten mä en tavallaan voi perustaa sitä mun kokemusta, kun tietysti siihen mun omaan kokemukseen hänestä, ja sitten sieltä generaattori makes sense, ja mun äiti on projektori, me käy tosi paljon järkeä siihen dynamiikkaan, mikä siellä on ollut, ja miten se on vaikka vaikuttanut muuhun. Mutta sitten voi käydä niinkin, että se vaihtuu sen päivän aikana, vaikka se on 3 eri energiatyyppiä sen päivän aikana, ja sitten sä oot silleen, että okei, I have nothing, ja sitten silleen niin oikein voi mitään. Ja tietysti aina voi kysellä synnytyssairaaloista, että löytyykö arkistoista jotain tietoa, mutta se on semmoinen, mitä mä kohtaan asiakkaiden kanssa aina välillä. Hei, Digi- ja väestötietovirastosta saa haettua sen syntymäajan. Ai saa? Saa, kyllä. Sä voit tilata sen sieltä. Niin, eli totta, koska sehän on toisaalta, niin kuin jos mä mietin, kun mä tein iskän, niin silloin kun se kuoli, niin piti tehdä se kaikki ne tiedot, niin ne on siellä Digia, aivan. Joo, sieltä saa tilattua sen, mutta mä en usko, että sä saat kenenkään muun, mutta omassa saat tilattua sieltä. Niin, joo. Ja siis silloin ei tietenkään iskälle tarvinnut siihen kuolintodistukseen tai muuta. Joo, totta. Hei, ihan sika hyvä. Joo, pitääkö laittaa toi korvan taakse? Joo. Ja mitäs muuta? Sitten Human Design perustuu siis tämmöiseen 5 hyvin ikiaikaiseen poikkitieteelliseen ehkä tämmöiseen järjestelmään, eli se sekoittaa tai tuo yhteen, se ei sekoita, se tuo yhteen sellaisia asioita kuin chakrasysteemi, kappala, kvanttifysiikka, astrologia ja jonkun mä unohin. I Ching. Joo, I Chingi, kyllä. Ja nämä suurin niin kuin näistä, no nämä kaikki on tosi vanhoja, jopa 1000 vuotta vanhoja. En tiedä, että tästä mulla ei ole niin paljon tietoa, mutta ne on niin kuin tosi vanhoja uskomusjärjestelmiä, jotka tulee yhteen tässä Human Designissa. Ja se on tavallaan se, mitä Human Design on. Ja se on siis vaan sitä, että miten sut on designattu ja se, mihin se perustuu, niin se liittyy siihen, että missä kohtaa planeetat, asiat on ollut sun elämässä silloin just sillä hetkellä, sillä syntymähetkellä ja siitä noin 3 kuukautta, noin 88 päivää ennen sua ja sitten ne kyseiset tilanteet niin sanotusti tulee yhteen ja sitten tulee se sun Human Design-kehokartta. Ja Human Design on siis kertomassa sulle sitä, että mikä sä olet kaikkein, mikä se sun energia on, mikä on se sun luontaisin energia, sun luontaiset vahvuudet, mutta myös luontaiset haasteet. Joo. Eikä näin pähkinäkuoressa. Joo. Ja oleelliset aina semmoiset, niin jos haluaa ajatella, mistä lähtee liikkeelle, niin eikö vaan, että sitten niin just sen auktoriteetin tyypin niin tutkiminen, mitä on 5. Eli sitten, siis auratyyppejä on 5 auratyyppejä on 4. Eli joo, meillä on generaattori ja manifestin generaattori, joilla on sama auratyyppi. Sitten meillä on projektori, manifestori ja reflektori. Mutta sitten meillä on 5 energiatyyppiä, joita on sitten taas. Sitä mä tarkoitin. Joo, kyllä. Eli se, että mistä lähdetään sitten liikkeelle ylipäänsä siinä, että okei, miten lähteä tutkimaan Human Designin, lähdetään liikkeelle siitä, että tutustutaan siihen omaan energiatyyppiin kautta auratyyppiin ja niihin ominaisuuksiin, mitkä liittyy siihen, että ymmärretään sitä, että miten ihmiset kokee vaikka oman energian, koska se aura on semmoinen, mikä vaan on olemassa ja muut näkee sen jopa paremmin kuin sinä itse. Sitten sen lisäksi meillä on siellä strategia, joka luo meille mahdollisuuksia, eli tämmöinen tapa toimia tai mennä luovia elämässä tavalla, joka helpottaa sitä meidän energiaa virtaamaan sinne, mihin se luontaisesti kulkee. Ja sitten meillä on auktoriteetti, joka on yleensä meidän sisäinen auktoriteetti. Siellä on 2 tyyppiä, kenellä on ulkoinen auktoriteetti, mutta lähtökohta on aina siinä, että kuunnellaan meidän keho, meidän pää ja mieli ei tee päätöksiä meidän puolesta meidän keho. Ja se auktoriteetti just auttaa siinä, että me tehdään isoja päätöksiä, isoja valintoja niin, että se olisi linjassa meidän energian kanssa ja niin, että
mikä on meille kaikkien luontaisin tapa tehdä päätöksiä. Ne on tavallaan ne 3 asiaa, millä oikeastaan jo pärjää, ja pakko mennä syvemmälle, jos ei kiinnosta, tai niin kuin hyppää siihen koninkaloon, niin näillä jo, nämä hommat, niihin tutustuu ihan tosissaan, niin siitä saa jo niin kuin itselleen tosi paljon. Ja sitten sen jälkeen me mennään energiakeskuksiin, eli siinä kartassa on semmoisia kolmioita ja neliöitä, jossa on väriä, tai sitten ne on valkoisia, riippuen kartasta tietysti, että kuinka paljon. Ne voi vaihdella tosi paljon, kartta voi olla kokonaan valkoinen tai kokonaan värillinen tai jotain siltä väliltä, riippuen taas energiatyypistä ja niin kuin näin. Mutta ne laatikot ja kolmiot siellä, niin ne on niitä energiakeskuksia, niitä 9 kappaletta, ja sitten sen jälkeen, kun me ollaan niihin tutustuttu niin, ja näihin edellisiin, niin sitten on tosi kiinnostavaa lähteä hahmottaa sitä, että mikä se profiili on siellä, ja se on yleensä joku vaikka 2/4 tai 4/1. Mä nyt sanoin sun profiilin 4/4 ja mun profiilin 4/1 tai vaikka 6/2 tai 5/1. Eli niitä on 12 erilaista. Ja niihin tutustuminen voi avata myös tosi paljon, ja sitten sen jälkeen ehkä lähdetään enemmänkin siihen, että mitä kaikkia niin kuin kanavia ja portteja siellä on, eli millaisia viivoja, puolikkaita viivoja tai kokonaisia viivoja niiden laatikoiden ja kolmioiden välillä on ja niin edelleen. Se on ehkä sen virallinen ehkä järjestys siinä, että se käsitysmaailma sieltä sit syvenee ja syvenee, koska silloin mennään lähemmäs yksityiskohtia. Ja sitten sieltä tulee vielä ne planeetat ja missä linjoissa ja missä porteissa, ja siellä on kaiken näköistä, mihin voi sitten sukeltaa. Sitten on vielä nuolet ja mitä näitä nyt on. Loputon kaninkola. Jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Jotakuinkin. Ja sitten se on jotenkin itsellä ainakin, niin että sit kun mä oon lähtenyt liikkeelle siitä, että mä oon tutustunut siihen niin omaan karttaan, ja sitten sen kautta niin tavallaan lähtenyt ehkä just vähän niin läheisten karttoja tutkimaan. Ja se on hauska, just kun sä sanoit näistä niin auratyypeistä ja energiatyypeistä, että jotenkin sitä sitten jo vähän niin kuin silleen ehkä alkaa tunnistaa ihmisistä. Että sama mitä mulla astrologian kanssa käynyt, että mä oon silleen, että tuossa varmaan jo aika paljon jousimia tuossa tyypissä. Silleen vähän niin kuin spottaa niitä jo. Sitten kun mä oon silleen, että just niin kiinnostaa, että mä kysyn, että haluatko, että mä kurkkaan, niin kuin, että varsinkin asiakkaiden kanssa mä teen paljon sitä, että me katsotaan niin kuin sekä human design-karttaa että astrologia-karttaa. Että jos sieltä löytyy jotain sellaista niin kuin näkökulmaa tai niin kuin syventävää tietoa siitä, että jos sulla on vaikka jotain tiettyjä haasteita, niin miten ne voi näkyä siellä kartalla ja miten sä ehkä voit niin kuin lähteä taklaamaan niitä sillä sun omalla tavalla, mikä on sulle luontaisin tapa. Että jos me ajatellaan vaikka, niin kuin, kun sä puhuit siitä niin kuin, auktoriteetista, niin mulla esimerkiksi on hyvin kehollinen sakraali-auktoriteetti. Eli mä teen niinku päätöksiä tällä, ja sitten mun puoliso on emotionaalinen, joka niinku odottaa. Ja sitten mä aina sanon sille, kun me keskustellaan, että sun ei tarvitse päättää tätä nyt, että sä voit nukkua yön yli. Ja sitten mä aina silleen, mä jaksan mennä, että sä teet sen päätöksen. Että tavallaan, mutta se tuo mulle tosi paljon niinku ymmärrystä siitä, että me ollaan erilaisia, me tehdään niinku eri tavalla asioita. Niin jotenkin se, että se tuo myös niinku mulle ainakin itselle niinku asiakastyöhön myös paljon, että mä pystyn niinku sanoa asiakkaalle, että no sulla on tämmöinen auktoriteetti, että tässä tilanteessa ehkä niinku tämän auktoriteetin kannalta parasta voisi olla toimia tälleen. Tai tämä voisi olla niinku sulle luontaisin tapa toimia tämän auktoriteetin kautta. Lähde kokeilemaan. Niin, just se. Että ei tavallaan niinku se, että jos sun, vaikka molemmat vanhemmat on ollut niinku emoja, eli tunne niinku auktoriteetteja, ja sit sä oot yhtäkkiä niinku, tiedätkö, itse sakraali, ja sit sä oot oppinut siihen, että aina niinku vatvotaan ja vehvotaan ja niinku odotetaan ja venaillaan. Ja sit sä oot että mä tiedän, tai sulla on intuitio niinku auktoriteetti, mä tiedän jo, mitä mun pitää tehdä. Mutta mä en voi tehdä sitä, koska mun niinku ympäristö on tavallaan opettanut mut siihen, että mun pitää olla jotain muuta. Niin se on jotenkin tosi niinku mahtava niinku näkökulma. Ainakin mä ajattelen niin, että jotenkin se, että sä et opi vain itsestäsi, vaan sä opit myös toisista. Ja vaikka vanhemmuuteen voi saada tosi paljon niinku siitä, että tutkii lapsen karttaa ja omaa. Joo, ehdottomasti sitä, että tulee tietoiseksi siitä esimerkiksi, että jos meillä on vaikka jo pelkästään energiatyypin tasolla se, että meillä on vaikka generaattori vanhempi ja projektori lapsi, siinä on jo tosi huima ero siinä, että miten se energia toimii ja miten me voidaan saada, vaikka me kaikella rakkaudella tehdään asioita meidän lasten kanssa, niin miten paljon me voidaan saada hallaa aikaa, jos me odotetaan siltä lapselta samoja asioita kuin itseltä, vaikka se lapsi on eri ihminen, joka toimii eri tavalla, hyvin erilaisessa energiassa, jolloin esimerkiksi mä usein sanon vaikka asiakkaille, joilla on tämä sama kombinaatio, että sä oot nyt se sä oot nyt se terve, aktiivinen sakraali, toivottavasti sun tarvii
panostaa siihen, että sä näytät mallia sille lapselle, että on ok päiväuni, on ok levätä, on ok pitää huolen omasta jaksamisesta, omasta kehosta, hyvinvoinnista, jolloin se peilaantuu sille projektorilapselle tulevaisuuteen tosi isona asiana, että hei, mä saan levätä, mun ei tarvitse vaan jaksaa samalla tavalla. Tai antaa se lupa, että hei, mä nyt tässä äitinä teen vielä tämän asian, mutta sä voit mennä lepäämään. Mitä ikinä se, että sä annat sen luvan sille toiselle olla oma itsensä ilman, että sen tarvitse kokea siitä syyllisyyttä, eikä sille, että sä kuittailet silleen, että sä et koskaan tee mitään, missä oot laiska. Mutta kun se on erilainen, ei ole kyse laiskuudesta ja niin kuin siinä on niin paljon, ja toi voi näkyä myös kumppaneiden välillä, toi näkyy ihan siis parisuhteessa ihan sama dynamiikka. Eli jonka mä näin vaikka mun omissa vanhemmissani, ja se oli siellä tosi niin kuin nihkeä se heidän dynamiikka, koska mun isä tosi paljon sätti mun äitiä siitä, että se ei jaksa. Ja se oli siis todella, mun äiti on todella avoin projektori vielä, tarkoittaen sitä, että herkkä ja tarvii tosi paljon energiaa. Ei energiaa, vaan tarvii niin kuin paljon lepoa ja olla siinä omassa energiassaan. Eli tarvii myös sitä etäisyyttä kaikesta, jotta jotenkin pystyy latautumaan ja muuta. Niin sitten sen dynamiikan niin kuin ymmärtää, että okei, mä tuun niin kuin tällaisesta paikasta, missä nämä asiat on ollut ehkä vähän epäterveet, koska en ole tiennyt. Ja heillä on ollut se tietty malli menneisyydestä. Ja hän on vaan yrittänyt parhaansa, mutta se paska valuu alaspäin, niin senkin takia jotenkin mun mielestä niin kuin human design ja vanhemmuus on yksi semmoinen, niin vaikka mä en puhu siitä ihan kauheasti, niin se on silti, koska mua ehkä pelottaa pikkasen sohasta myös sitä risukasaa tai mikä muu rahaiskasaa tai mitä siis sen takia, että miten ihmiset suhtautuu siihen, mutta kaikki ne asiakkaat, kellä mulla on ollut niin kuin omia lapsia, ja siis mähän olen tehnyt e-kirjan, jota mä en ole edes vielä mainostanut yhteensä, se on ollut varmaan yli puoli vuotta myynnissä, siis se, missä on niin kuin human design vanhemmuuden tukena, joka on mahdollisimman helppoon muotoon, mutta mä en ole niin kuin jostain syystä saanut niin kuin laitettua sitä silleen, että hei, by the way, tässä aika hyvä juttu niin kuin kaikille vanhemmille. Se on ihan sairaan hyvä e-kirja. Voin lämpimästi suositella sitä niin kuin, myös tälleen, niin kuin kasvatusalan ammattilaisena, niin se on ihan mainio opus. Ehdottomasti kannattaa tutustua siihen. Yksi asia mulla tuli itse asiassa mieleen vielä, mitä mun piti sanoa, että nyt tää lähti ihan tänne laukalle, oli se, että liittyen vaikka niin kuin terapiatyöhön. Mä muistan, mikähän se podcasti oli, mutta siitä on nyt, mä en nyt muista, mikä se oli, mutta puhuttiin vaikka siitä, että riippuen vaikka terapeutista, psykoterapeutista tai terapeutista yleensä, mä sanoisin, että ihmisestä, joka tekee töitä muiden ihmisten kanssa ja auttaa niitä, vaikka valmentaa tekemään jonkun asian jollain tavalla. On se sitten just psykiatri, psykologi tai sitten niin kuin siellä valmennuksen päässä. Niin meillä on niin kuin usein se vaara, että jos se ihminen ei ole tietoinen omasta kyvystään esimerkiksi hahmottaa sitä, että milloin asiakkaan kanssa lähdetään vahvistaa jotain semmoista, mikä on sille asiakkaalle haitallista, versus se, että me tiedetään, että joku on luonnollista sille asiakkaalle, niin human design on tähän esimerkiksi mieletön työkalu, ja yhden mun ystävän kanssa puhuttiinkin tosi paljon siitä, että ennen kuin hän human designin äärelle tuli, niin siellä terapiassa käytiin tosi paljon läpi semmoista, millä yritettiin just alleviivaa jotain sellaista, mikä itse asiassa olisi ollut hänelle haitallista, koska lähdettiin vahvistaa jotain sellaista, mikä ei ole hänelle luonnollista. Sitten kun hän löysi human designin, hän oli sitä ennen käynyt myös monissa eri terapioissa, niin hän sanoi, että human design oli ensimmäinen, joka pystyi sanottaa sen, mitä hän oikeasti kokee omassa elämässään. Silloin hän tajusi sen, että jos hän olisi jatkanut sen terapeutin kanssa silloin sillä tontilla, niin se olisi aiheuttanut hänelle enemmän huonoja asioita ja enemmän sitä, ei niinkään itsemyötätuntoa, vaan just sitä, että mun pitää nyt mennä tähän laatikkoon, koska mun nyt vaan kuuluu mennä tähän laatikkoon, mitä nyt koodaa itse tänne laatikkoon, jotta musta tulee oikeanlainen, kun hän on koko ajan oikeanlainen, jos se osataan vaan nähdä, että itse asiassa tämä, mitä me nyt alleviivata, vaikka kukaan tee sitä niin kuin tahallaan, ja totta kai siellä on niin kuin ammattitaitoa taustalla, ja jostain syystä ollaan tultu siihen tulokseen, että tämä on nyt se, mitä meidän tarvitsee lähteä vahvistamaan, niin silti niin kuin jotenkin se on silti asia, mitä voi tapahtua, ja sitten mä koen, että human design
tai astrologia ehkä, mä tiedän niin vähän itse astrologiasta, että mä en voi silleen sanoa, että astrologia, mutta vaikka human design mulle itselleni on se sellainen, missä mä pystyn katsomaan, että okei, no tämä ei toimi sulle todennäköisesti, joten miksi me sitten lähdetään hinkkaa jotain sellaista, mikä ei toimi sulle, koska tämä ei ole sulle luontaista, vaan miten me voitaisiin tehdä sitten just sitä, vahvistaa sitä, mikä on sulle luontaisesti, sen takia just mitä säkin sanoit siitä asiakastyöstä, niin se on niinku ehkä se, minkä takia itse olen se, että olisi vaan niin hienoa, jos tämä saataisiin niinku kaikille, että mä ymmärrän sen, että tämä on vaikea vastaanottaa, koska tässä on nyt se syntymäaika ja kaikki tällaiset, niin silloin tämän on pakko olla ihan pelkkää niinku hihuli hörhö paskaa niinku käytännössä, mutta kun tämä toimii, mä en tiedä miten, mutta kun tämä toimii, tämä vaan toimii, niin miksi me ei voitaisiin vaan niinku käyttää tätä työkaluna ihmisille, jotka tekee ammatikseen duunia muiden ihmisten kanssa. Ja tämä on eksaktisti juuri se syy, miksi sä oot mukana mun verkkovalmennuksessa, koska mä haluan ehdottomasti jotenkin niin kuin ihmisille tuoda sen työkalun, että kun on olemassa niin paljon sellaisia niin kuin, just tällaisia niin kuin yhteenvedettyjä valmennuksia ja muita, missä sanotaan, että teen näin, mutta se kaikki ei toimi välttämättä sulle. Ja jotenkin se, että musta on niin mahtava saada sut mukaan, koska mä ajattelen, että sä voit tuoda niin hirveästi lisäarvoa, vaikka se on vain yksi luento, ja toki mä ohjaan ihmiset sieltä sun minikurssille ja muuta semmoista, että niinku tavallaan sille polulle, mutta se, että on se semmoinen joku alkusysäys, niin kuin sä oot ollut mulle, tietysti se, että hei, katsoppa tää, tutustuppa tähän näin, ja miten paljon se on tuonut, koska mä ajattelen, että niinku ne kaikki järjestelmät, mihin se niinku perustuu, on kuitenkin oikeasti niinku tuhansia vuosia vanhoja järjestelmiä, joita ihmiset on käyttänyt niinku kauan, siis yli tuhansia vuosia todennäköisesti. Tai se, jos me ajatellaan vaikka kuuta, että se niinku liikkeet liikuttaa niinku vesiä, niinku vuorovesi-ilmiötä, niin kyllähän se Herran Jumalan pakko jollain tavalla vaikuttaa meihin ihmisiin, kun meistä niinku 70% on vettä. Et jotenkin se, että ja mä aina itse asiassa niinku vähän sarkastisesti heitän sen vitsin siitä, että, tai se mikä vitsi, vaan totuus, että tämä human design on semmoinen järjestelmä, jonka semmoinen tyyppi on 80-luvulla kanavoinut Ibizalla. Se kuulostaa just siltä, että se on totta. Ja tiedätkö, joo. Mutta mä ajattelen, että se, että me yhdistetään vanhoista tavallaan tällaisista menetelmistä, joita ihmiset on siirtänyt tavallaan kansakunnalta toiselle tuhansien vuosien ajan asioita, niin eihän se voi olla vaan silleen, että se tuulesta temmattua oikeasti. Tai se, että itse olen huomannut sen, että mitä enemmän mä oon astrologiaan tutustunut ja human designiin tutustunut, niin sitä enemmän mä oon alkanut ymmärtää itteeni. Ja se on se jotenkin se pääpointti, mikä jotenkin, miksi mä haluan tätä myös kuljettaa siinä mun omassa terapiatyössä. Koska se, että mä sanon, että on paljon tänä päivänä kokemusasiantuntijoita, että näin selvisin tästä ja näin selvisin tästä. No hienoa, että sä selvisit noin, mutta ei se tarkoita sitä, että kukaan muu välttämättä voi sen jälkeen tulla tekemään sitä samaa. Vaan enemmänkin se, että hei, mulla on tällainen kattaus tässä, buffet. Että ota tästä se, mitä sä kaipaat, mitä sä tarvit, koska toi voi olla allerginen kalalle ja toi voi olla allerginen pähkinälle. Ja tiedätkö, että ei jengi voi, mä taas annan näitä hienoja kielikuvia. Mä tiedän, että sä tykkäät näistä mun esimerkkeistä. Kun ne toimin on hyviä. Joo. Niin se, että sä voit valita sieltä buffetista tavallaan sen, mikä sulle sopii, mikä on sun keholle. Joku ei voi syödä viljaa, jollekin maitotuotteet ei sovi, niin tavallaan, että sä valkkaat sieltä ne, mitkä on sun välineitä, ja se parantaa sun hyvinvointia, ja se vahvistaa sun omaa hyvinvointia. Ja se on se juttu. Ja siksi mä rakastan human designia, ja siksi mä oon niin superinnoissani siitä, että sä oot mukana. Mä toivon, että ihmiset senkin takia, kun mä tiedän, että nämä tunne ja tämä tunnetietoisuus, kehotietoisuus, niin nämä kaikki sitoutuu yhteen. Nämä on asioita, jotka sä et voi ymmärtää sen arvoa edes valitettavasti. Sen takia tämä on tavallaan voi olla tosi vaikea joskus sanottaa sitä, että miksi ihminen. No siis human design siinä, missä just mietitään, se tukeutuu tähän sun valmennukseen tosi hyvin just sitäkin kautta, että jos me mietitään se, että me halutaan jaksaa paremmin meidän arjessa, me halutaan nauttia meidän elämästä enemmän, mitä me voidaan tehdä se? No just näillä keinoilla, tutustumalla itseen ja lähtemällä sille tielle, että mitä nämä asiat tarkoittaa mun kohdalla, mikä on mua, mikä on jonkun toisen omaa, miten mä voin elää oman näköisesti ja kulkea sitä mun omaa polkua, mutta yhdessä, ei niin, että mun tarvitsekin eristäytyä muista ihmisistä tai olla niin, että mä en pysty käsittelemään mun tunteita tai mun elämää
asioita mun elämästä. Mun ei tarvi muuttaa jollekin vuorelle sen takia, että mä pystyn toimimaan mun ihmissuhteissa esimerkiksi. Niin, joo. Joo, ja siis jos ajattelee sitä, että jotenkin että kun meidän elämän aikana, kun puhuit aluksi sipulinkuorista, että kun me liimataan itseämme niin paljon asioita meidän ulkopuolelta, niin mä ajattelen, että se mitä mä haluan tehdä on se, että jotenkin riisua niitä postitlappuja tai kuoria niitä, vähän auttaa sen tosi veemäisen sipulikuorikerroksen kanssa, mikä lähtee siinä pikkusin palasina, että se saa sitä millään pois. Et jotenkin se, että me irrotettaisiin niistä sellaisista asioista, mitkä on liimattu meihin tavallaan muiden toimesta. Ja siksi mä palaan vielä, mä rakennan tosi pitkän aasinsillan nyt siihen Human Design vanhemmuuden tukena oppaaseen. Tämä on yhtä pitkä kuin se tuleva silta tuolta Kruunuvuoren rannasta sinne keskustaan. Koska puhuttiin vaan vanhemmista, mutta mä ajattelen, että mistä mun verkkovalmennus myös lähtee liikkeelle, on se, että me lähdetään pohtimaan sitä omaa lapsuutta ja tutustua siihen omaan niin sanottu sisäiseen lapseen, mutta pohtimaan sitä omaa lapsuutta. Niin se Human Design vanhemmuuden tukena opas, vaikka sulla ei olisi lapsia, vaikka sä olisit vanhempi, niin se on ihan mahtava työkalu siihen, että sä voit ymmärtää itseäsi lapsena sitä, että miten sun tarpeisiin ei lapsena ole vastattu. Koska jos sä oot ollut vaikka just se projektorilapsi ja sulla on ollut ne generaattori- tai manifestin generaattorivanhemmat siellä, jotka on painanut menemään, niin miten se on vaikuttanut sinun ja sun kasvuun ja millaisia haitallisia toimintamalleja sä oot ehkä oppinut siitä ja miten sut ehkä olisi pitänyt kohdata ja miten sä voit nyt lähteä tavallaan aikuisena kohtaamaan sitä omaa sisäistä lasta sen oikean tavan kautta ja tavallaan löytää sen myötätunnon itseäsi kohtaan siitä, niin mä ajattelen, että se on mahtava työkalu myös kaikille ihmisille, kaikille, jotka ovat joskus olleet lapsia, eli about jokaiselle ihmiselle maailmassa. Boom, kaikille, joo. Kyllä. Mun niche just vähän kasvaa. Ihan vähän se, tämä on nyt vaan kaikille. Joo. Mutta on ihan totta. Toi on ihan totta siis, ja se mun ideani siinäkin e-kirjassa on se, että mä itse asiassa miettisin, että se olisi vielä ihanampi, kun mä saisin siitä semmoisen käsin kosketeltavan kirjan, mutta tällä hetkellä se, en tiedä, katsotaan ehkä jossain vaiheessa, koska siis se idea olisi se, että musta olisi ihana, että se tehdään yhdessä, että sä voit tehdä sitä just nimenomaan tälleen, että sä voit käydä itses kanssa sitä läpi, joka olisi tosi terveellistä myös sen takia, että sitten sun on helpompi mennä lähestyä sitä sun lasta. Tai sitten jos sulla ei ole lapsia, niin silloin siltikin tykkään tuosta ajatuksesta todellakin. Mutta sitten jos siellä on myös se lapsi, niin kulje se matka sen oppaan tai sen e-kirjan kanssa ensin itses kanssa, että mitä nämä asiat, mitä täällä on, mitkä liittyy muuhun, puhuttelee mua ja mitä täältä nousee pintaan. Sen jälkeen voi lähteä sen lapsen kanssa yhdessä tutkimaan, että mitä täällä sanotaan ehkä yhdessä tai just tunteista sillä, että no missä kohtaa kehoa täällä, miltä tuntuu tässä, entä sulla. Että se olisi vuorovaikutteista, että tässä oppii molemmat osapuolet toisistaan. Ja mä koen, että lapsi, mä tiedän, jo 3 vuodesta mun mielestä eteenpäin, niin sen kanssa pystyy käymään näitä asioita yhdessä jopa nuoremman kanssa. Koska sitten se on mitä aikaisemmin, niin tavallaan tietysti jopa parempi, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan sitten taas. Niin ja ehkä se sanottaminen on just se tavallaan, mistä me lähdetään liikkeelle kaikessa, just jos puhutaan tunnekasvatuksesta tai tunnetaitokasvatuksestakin, niin se on sitä sanottamista ja sitä myös just sitä mallin näyttämistä, mistä aikaisemminkin puhuit. Että jos me näytetään mallia, mä aina puhun, mulla on tämmöinen pyöräilykypärä esimerkki tähän, että jos sä lapsen kanssa laitat lapsen istua turvaistuimeen, sä laitat sille kypärän päähän ja se istuu siinä, ja sä lähdet polkeen ja sä et laita itsellesi kypärää. Ja se lapsi pitää sitä kypärää niin kauan, kun sä oot valvomassa sitä, että sä laittaa sen päähän ja sä sanot sille, että laita sen päähän. Mutta siinä vaiheessa, kun sä et enää ole siinä, niin se malli, minkä hän näkee ja minkä hän oppii, on se, että pyöräillessä ei käytetä kypärää. Tai se malli voi olla se, että äidin tai isän tai vanhemman henki ei ole yhtä arvokas kuin lapsen henki, koska hän ei käytä kypärää. Siinä on monenlaisia sellaisia, mitä voidaan omaksua siitä, että me nähdään vaan se tavallaan ikään kuin toimintatapa, mikä ei sitten taas ole. Tai se, että sä kävelet lapsen kanssa punaisia päin joka kerta, kun sä oot sen kanssa. Ja sitten sä oletat, että kun se kävelee yksin, niin se kävelee vaan vihreillä, kun sä oot sanonut sille, että punaisia päin ei saa mennä. Että se mallista oppiminen on niin voimakasta meille, se on niin luontaista, että kun se on tämä, älä tee niin kuin minä teen, vaan tee niin kuin minä sanon, mikä ei koskaan toteudu oikeasti. No ja siksi mä ajattelen, että
siksi mä ajattelen, että se niin kuin, tavallaan itsetuntemuskin, ja se, että meidän niin kuin hirveän paljon helpompi suhtautua itteemme myötätuntoisesti niin kuin monessa asiassa, jos me lähdetään tutkimaan niin kuin sitä omaa lapsuutta ja itseämme lapsena ja sitä lasta meissä, ja sitten ehkä näkemään myös se lapsi toisissa ihmisissä ja ne inhimilliset tarpeet, mitä siellä taustalla on. Ja se, että meillä kaikilla on ne samat niin kuin universaalit tarpeet, mutta ehkä sitten, niin kuin jos me ajatellaan eri energiatyyppejä, niin ne jollain tavalla sitten vaan niin kuin jakautuu vähän eri tavalla, että toisille se levon tarve voi olla suurempi kuin toiselle, tai sitten se on eri aikaa vuorokaudesta. Ja sitten kun meidän niin kuin malli on se 9-5 aika lailla, ja sitten jollekin voi sopia tosi hyvin kuin kolmivuorotyö, mikä taas mulle ei sovi ollenkaan, niin mitä mä kuitenkin teen. Että mä en niin kuin yövuorot on mulle ihan siis killereitä. Että mulle ei vaan sovi se. En mä kyllä 9-5 tykkää tehdä, mutta että tarkoitan sitä, että jotenkin se voi olla todella paljon miellyttävämpää ikään kuin löytää sitä lempeyttä itseä kohtaan, armollisuutta itseä kohtaan siitä, että sä lähdet ikään kuin vähän sitä niin kuin lasta itsessäsi kohtaamaan, koska se lasta kohtaan sun on todennäköisesti helpompi olla myös empaattisempi. Ja sitten just se, että vaikka niin kuin sun ympärillä ei olisi ei olisi omia lapsia, niin sun ympärillä voi kuitenkin olla lapsia, jotka hyötyy siitä. Että se on, niin kuin, se on mahtavaa. Ehkä tuossakin on taas se semmoinen, niin kuin mihin mä uskon, mikä liittyy kyllä human designiin, mutta sitä ei ehkä korosteta silleen, mutta se ehkä näkyy mun kartassa korostuneena on se, että mä oon tosi individualistinen ja mä teen asiat niin kuin mä itse haluan suurimmaksi osaksi. En tietenkään aina, mutta se on sellainen, niin kuin, mulla on tosi niin kuin sellainen, että aika semmoinen, niin kuin, miten sen nyt sanoisi, joutunut tekemään vähän duunia sen kanssa, että saanko mä olla näin itsekäs. Ja mä luulen, että moni pystyy samaistumaan myös siihen, että saanko mä olla näin itsekäs, kun mun pitäisi nyt olla kiltti ja huomaavainen ja kaikkea, mutta ne ei poista toinen toisiaan. Se, että jos mä oon terveen itsekäs, niin se ei niin kuin vähennä sitä, että muilla olisi niin kuin vähemmän, vaan itse asiassa, kun mä olen terveen itsekäs. Ja tää tulee nyt, niin kuin mä koen, että kokemuksen rinta-äänellä, mutta tähän nyt niin kuin mun Human Design-kehokartta ja Human Design myös tukeutuu vahvasti, on se, että kun minä oivallan jotain ja mä vien sen mun omaan elämään, mä voin paremmin, mulla on hyvä olla. Se näkyy mun yhteisössä, missä mä toimin. On ne kaverisuhteita, on se mun perhe, on se mun työympäristö, mikä tahansa, missä on ihmisiä. Ja me eletään valitettavasti, jonkun mielestä se on mahtavaa, mutta siis kuitenkin maailmassa, jossa on muita ihmisiä, joten meidän on pakko olla tekemisissä muiden ihmisten kanssa. Haluttiin me sitä tai ei. Tai sitten meidän pitää muuttaa jonnekin. Se on sitten oma valinta. Mutta lähtökohtaisesti se, että me ollaan muiden ihmisten vaikutuksen alaisena. Ja silloin, kun me tehdään se duuni itsemme kanssa, että mä voin hyvin, mulla on hyvä olla, mä olen tasapainossa, niin se näkyy ja inspiroi niitä ihmisiä, tuo sitä hyvää oloa, mikä meillä on, se levittäytyy siihen yhteisöön ja niihin yhteisöihin, missä me toimitaan. Ja ehkä jopa inspiroi niitä yksilöitä niissä niin kuin yhteisöissä tekemään sen saman duunin, jolloin tulee tämä lumipalloefekti, jolloin nämä yksilöt näissä yhteisöissä sen takia, että sä oot tehnyt sen duunin, mitä sä oot tehnyt, ja niin kuin pidät omista rajoista kiinni rakentavasti tietysti, ja näin edespäin. Niin se lähettää sitten ne seuraavat. Se on vähän niin kuin pyramidihuijaus, mutta niin kuin ei huijaus, vaan sellainen oikea asia. Että kun se lähtee liikkeelle ja se voi lähteä susta liikkeelle, kun sä voit hyvin, se yhteisö ja sitten sen jälkeen ne yhteisön jäsenet tekee sen itsensä, ne menee muihin yhteisöihin, jolloin tämä homma levii koko kollektiiviin. Jolloin tavallaan kaikki se, mistä mullakin tämä lähtee liikkeelle, tietysti Human Design on myös hyvin sitä, niin kuin, että siinä tuijotetaan aika paljon omaa napaa ja kukapa ei tykkäisi niin kuin puhua, että hänestä puhutaan tai itsestä puhutaan tai puhua itsestään niin kuin tavallaan. Mutta koska se tuo mukanaan niin paljon sellaisia rakentavia, niin kuin ei edes raameja, vaan niin kuin työkaluja, iso työkalupakki, mihin sä voit niin koskea, mihin sä haluut, silloin kun sä haluut, jos se tuntuu hyvälle, ja kohdata niitä osia itsestäsi eri tavoilla, eri työkaluilla, jonka jälkeen se duuni, minkä sä teet itsesi kanssa, se leviää, niin kuin, sitä ei pitäisi aliarvioida, miten paljon sillä on merkitystä, että me otetaan aikaa itsellemme, omaa itsetuntemuksia siihen, että me rakastetaan itseämme, me tutustutaan, me opetellaan rakastaa itseämme edes pala palalta. Niin se on niin kuin,
vähän sama kuin se, että kun Oppinaamari ensin itselle. kyllä, happinaavari ensin omille kasvoille ja sitten vasta muille, koska se kertoo myös niin monesta asiasta, niin kuin siis tämä ihminen, joka on siis kanavoinut Human Designin Ra-Urugu, silloin toinen nimi ennen kuin se tuli Human Designin, mutta kuitenkin, niin se sanottaa tosi paljon, tai sanoo usein omissa noissa matskuissansa sitä, että Human Design, se ajatteli ensin, että Human Design, tai siis ei edes ajatellut, että se tiesi, että Human Design on suunniteltu ja tuotu maailmaan lapsia varten, nimenomaan lapsia varten, mutta se on opetettava aikuisille, koska muuten se ei koskaan tavoita niitä lapsia. Ja tämä on just sitä, niin kuin, että ymmärtäkää. Kyllä. Voimmeko paasata tästä? Kuunnella tästä saarna nyt tämä meidän keskustelu. No, mutta ihan mahtavaa. Ihan parasta. Jotenkin mä ajattelen, niin kuin, jos mä mietin omaa niin kuin, just profiiliani, se on musta aina niin hyvä esimerkki siitä, että mä oon koko elämäni vielä palatakseni niin kuin niihin sipulin kuorimiseen ja itsetuntemukseen ja siihen syyhyn, miksi sä oot just nimenomaan se meidän itsetuntemus niin kuin siinä moduulissa mukana. Niin mun profiili on siis tämmöinen niin kuin 2/4, eli siinä on tällainen niin kuin, toinen puoli on tällainen erakko, joka viihtyy itsekseen ja niin kuin, haluaa mielellään olla itsekseen, ja toinen puoli on tämmöinen niin kuin, tavallaan sosiaalinen tyyppi, mutta joka niin kuin, haluaa viettää aikaa ne omien ihmisten kanssa, sen verkoston kanssa. Mutta siinä on niin kuin, 2 tämmöistä tavallaan aika päinvastaista energiaa mun näkökulmasta. Ja mulle on lapsesta asti niin kuin toitotettu sitä, että kun sä oot niin sosiaalinen ja niin kuin, että sä oot niin sosiaalinen ja kun sä oot niin ulospäin suuntautuneen niin sosiaalinen, ja mun niin kuin, syvin tarve on ollut se, että mä saan niin kuin, olla itsekseni aika paljonkin. Onneksi mä asun toisen 2/4 kanssa, niin me kunnioitetaan todellakin toistamme omaa tilaa. Ja myös mun bonusisä on siis 2/4, että mulla on ollut onneksi näitä tämmöisiä 2/4, niin kuin, no hän nyt ei ehkä ole niin paljon sitä omaa tilaa niin kuin silleen ottanut, mutta joka tapauksessa, että jotenkin, että vasta sitten kun mä oon niin kuin tutustunut Human Designiin, mikä on ehkä ollut mun isoin oivallus oikeasti Human Designissa, mun on liittynyt nimenomaan tähän profiiliin ja siihen, että mä saan, että mä oikeasti, että musta on nämä 2 puolta, että mä niinku, musta on se semmoinen niinku totaali erakko, ja mulla on tosi paljon avoimia keskuksia, mulla on niinku 6 avointa keskusta, niin musta on se semmoinen niinku erakko, joka tarvitsee sitä omaa tilaa, ja just niinku sen, että jos mä oon niinku ihmisten kanssa, niin mulla saattaa olla se, että nämä mun rakkaita ihmisiä, mutta mun tekisi vielä 200 metrin päästä sitä sen takia vaan, että niinku, että mä haluan sitä omaa tilaa. Ja sitten musta on sellainen, joka niinku janoaa niitä mun verkoston ihmisiä ja saa tosi paljon energiaa siitä. Ja saan tosi paljon energiaa mun työstä. Musta se on niinku ihana tehdä valmennusta ja terapiatyötä ja vetää ryhmiä varsinkin. Mutta sitten mä myös tarvitsen sen niinku oman ajan. Et se on ollut ehkä suurin oivallus jotenkin, niinku, että joo, että tämäkin alleviivaa sitä, että mä oon tällainen. Et musta voi olla nämä 2 täysin erilaista puolta ja mä saan olla sellainen. Et jotenkin se on niinku ihan siis... Musta ehkä sen itselle niin kuin kaikista näkyvin esimerkki siitä, mitä se voi tuoda. Onko sulla jotain sellaista? Siis noin ristiriitaisuudethan on sellainen ehkä, en tiedä, ehkä universumin myös sellainen huumorintajusta kertova asia. Eli mä koen, että jokaisessa Human Design-kehokartassa on tiettyjä ristiriitaisuuksia. Ei aina, mutta suurimmalla osalla on. Ja mulla itsellä niin kun on esimerkiksi se, että mähän on manifestin generaattori on yleensä sellainen tyyppi, joka haluaa paljon uutta, haluaa kokea paljon uusia asioita tai oppia uusia asioita. Sillä on paljon aloituksia, paljon lopetuksia, ja se voi näyttää ulkopuolelta vähän erilaiselle kuin miltä se tuntuu vaikka itsestä ja niin kuin näin edespäin. Ja semmoinen niin kuin, tiedätkö, muutos on niin kuin semmoinen, että mikäs tässä, että asiat muuttuu sellaista elämään. Sitten mun profiili on 4/1, joka on siis, tässä nyt tulee vähän jargonia, kummankin, siis kun meillä on profiililinja on 1, 2, 3, 4 ja 5 ja 6, ja ne menee siis 3, että on YKK, se on vähän niin kuin alakerta, ja sitten 4, 5, 6 yläkerta. Ja mulla on kummankin tämmöisen 3 lohkon ensimmäinen numero, eli tuplaperustus, joka tarkoittaa sitä, että mä olen todella joustamaton. Mä olen siis todella joustamaton, hyvässä ja pahassa. Todella itsepäin. Se on ehkä itsepäisin profiili, mitä löytyy itse asiassa, jos totta puhutaan, että jos mä oon päättänyt, että mä menen tuohon suuntaan, niin mä menen sinne ihan sama, mihin muut menee. Ja, tai jos mä oon päättänyt, että mä en liiku mihinkään, niin mä en liiku mihinkään. Et se on vähän niin sellainen tammi, joka on juurtunut tosi syvälle, ja se ei niin kuin liiku ihan sama, vaikka sä vedät sit
sun pitää olla aika isot työkalut, että se liikahtaa mihinkään. Eli aika isot perustelut, että se esimerkiksi liikahtaa mihinkään. Joten meillä on tästä tämmöinen superpallo, joka liikkuu joka suuntaan, manifestin generaattori. Ja sitten meillä on se 4/1, joka on sellainen, mä oon niin kuin tässä. Ja sitten tämä yksi pyörii tässä näin. Ja siinä on se mun ristiriitaisuus esimerkiksi siitä, että miten mä voin tasapainotella sen kanssa, että mua ahdistaa tosi paljon isot muutokset. Ja sitten samaan aikaan se on jotain, mikä tuo mulle nautintoa. Eli siellä on tällaisia tietynlaisia mindfuckeja myös. Mutta se, että on ollut tosi mielenkiintoista tämän ajan kanssa, kun on itsensä kanssa kulkenut, että mä koen, nämä ei sulje toisiaan pois, nämä ei vähennä kumpaakaan, nämä tuo juttuja, mutta nämä silti on jonkinlaisessa semmoisessa kauhun tasapainossa, joka toimii jostain syystä, mitä lempeämmin mä just pystyn kohtaamaan sen hetkisen tarpeen, ja erityisesti just se, että kun itsellänikin on sakraali auktoriteetti, eli mun kehon reaktio on se, joka kertoo mulle tässä hetkessä, mitä mä haluan tai tarvitsen, ja sitten mulla on myös aktiivinen intuitiokeskus, joka myös ruokkii sieltä vähän sitä, että mikä on mulle hyväksi, mikä ei, mutta se toimii vähän eri tavalla, mutta tukee toisiaan. Niin sitten se mun keho kuitenkin on se mun kompassi. Eli vaikka siellä on sitä joustamattomuutta ja sitä superpalloa, niin silti aina mä voin luottaa mun kehoon. Eli tavallaan se on ollut se helpoin ymmärtää, että vaikka siellä on niitä ristiriitaisuuksia, niin jos mä kuuntelen sitä mun kehoa, eli sitä mun auktoriteettia tässä tapauksessa, ja siis auktoriteettissähän jokainen, on se sisäinen tai ulkoinen auktoriteetti energiatyypistä riippumatta, niin kuunnellaan kehoa, mutta hieman eri tavoilla. Niin se on niinku auttanut mua siinä, että okei, mulla on täällä tällaisia niinku, wow, what the fuck, mitäs nyt? Tai sitten just sulla miettien sitä, että okei, nyt on todella epäsosiaalinen olo versus nyt on tosi sosiaalinen olo. Mitä sun keho tarvii? Mitä kohti mun keho on menossa? On menossa kohti sohvaa. No ehkä mä voisin jäädä tähän sohvaan, koska silloin se on oikein minulle, jos se on mahdollista. Mutta sitten tietysti siellä on nämä meidän elämän kuoret, jotka saattaa olla siellä silleen, että saanko mä sanoa ei? Onko tämä nyt ok? Tuleeko tästä joku konflikti? Mikä tässä on nyt sellainen asia? Että saanko mä sanoa ei? Voinko mä perua nämä menemiset, vaikka mä sellainen ole, että tarvitsen jäädä sohvaan? Ja se on sitten se, missä me lähdetään tekemään duunia. Mm-hmm. Joo, ja mä ajattelen, että elämähän on täynnä niin kuin, ristiriitaisuuksia. Ja sitten se on niin kuin, jotenkin, ja sen takia se on ehkä niin hedelmällistä, että on jotain, mikä tuo sulle niin kuin, näkyväksi myös sitä. Koska se on niin kuin, jotain, mitä me ei niin kuin, voida jotenkin, miltä me ei voida välttyä. Ja mä ajattelen, että tehtävä on just nimenomaan ehkä oppia hyväksymään ne kaikki puolet, mitä meissä on, sellaisena kuin ne on. Ja sitten yksi, mikä on toinen tämmöinen ihana oivallus, minkä mä oon saanut, on se, että mulla on tämmöinen multitasking-kanava. Eli se, että kaikki sanoo, että multitaskaaminen on epäterveellistä, ja mä oon aina nauttinut siitä, niin mä edelleen voin multitaskata hyvällä omalla tunnolla. Ja ne kaikki, jotka väittää, että multitaskaaminen on epäterveellistä, niin mä oon vaan silleen, että ihan sama, mulle se sopii. Just näin. Kyllä. Sehän on siis vaikka manifestin generaattorit lähtökohtaisesti on ainut energiatyyppi, kenelle se edes voi sopia yleensä. Ja sitten tietysti siellä voi olla yksilöllisiä juttuja siis myös eri energiatyypeille, joilla saattaa olla sit siellä kartalla jotain muuta, mikä sitä tukee, mutta niin kuin lähtökohtaisestihan se on sellainen, mikä just nimenomaan ei välttämättä toimi. Isossa kuvassa ollaan sitä mieltä, että se ei toimi ja se on tosi huono asia jopa aivoille. Mutta, siellä pitää muistaa se mutta, kun kaikki ei toimi kaikille, ihan niin kuin ollaan tässä puhuttu. Kyllä. Mutta se on ihana saada sellaisia vahvistuksia sille, että tämä voi, niin kuin, tämä voikin sopia mulle. Että mun ei tarvitse kuunnella sitä jotain, joka sanoo mulle ulkopuolelta, että ei, älä tee noin. Kun mun keho sanoo, että mä haluan tehdä näin. Ja mä nautin tästä, että mä teen näin. Mutta ihan mahtavaa, ihanaa. Tätä voisi niinku jatkaa siis silleen, tiedätkö, forever and ever and ever. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä oon niin onnellinen siitä, että sä oot mukana tuossa mun verkkovalmennuksessa. Ja itse asiassa ehkä niin kuin haluan tässä kohtaa muistuttaa vielä siitä, että ensimmäiset 10 saa ilmaiseksi semmoisen one-to-one-session, missä voidaan katsoa esimerkiksi Human Design-karttaa myöskin, jos siltä tuntuu. Mutta mä haluan kuulla nyt, mitä sulta on tulossa, koska musta on ihana, mä odotan niinku, siis semmoisella niinku suurella ihailulla ja kunnioituksella sitä, että sä oot jäämässä somesta niinku silleen tyyliin pois.
et nyt ihan kokonaan, mutta silleen aika lailla niin kuin paljon. Et mitä sulla on tulossa ja vähän ehkä, että minkälaisia tunteita sus herättää toi tuleva somepaasto. Kerro vähän lisää siitä vielä. No siis, okei, se mihin tämä niinku ehkä perustuu taas, tulee tämä ykköslinja täältä, että mihin asiat perustuu, mutta siis se, että se perustuu nyt siihen, että mä oon huomannut, että tässä ajan saatossa, että no ensinnäkin Instagram on muuttunut tosi erilaiseksi kuin se on aikaisemmin ollut. Mä koen, että mä oon saanut Instagramista ihan hirveästi ja iso osa mun aikuisihan ystävistä on IGn kautta, joten IG on ollut mulle niinku ihan mielettömän ihana alusta. Ja tällä hetkellä, sit, kun algoritmi ehkä muuttui tuossa on siitä varmaan puoli vuotta, mä en oikein oppinut olemaan senkaan. Se on alkanut, IG on alkanut siinä mielessä niin kuin ahistaa. Ja sitten, eli mä oon ruvennut miettimään sitä, että mihin minä yksityisyrittäjänä voin käyttää aikani ja kannattaa käyttää aikani. Ja sitten mä tein myös sen kyselytutkimuksen mun ihmisiltä mun sisäpiirissä, mun mahdollisilta tai entisiltä asiakkailta ja niin kuin ihmisiltä, ketkä seuraa mua. Ja se vahvisti mua tosi paljon siinä, että mut löydetään myös muualta kuin Instasta ja mun muitakin lähteitä kuunnellaan tai mulla on muitakin alustoja, mitkä mulla on just vaikka siis mun sisäpiiri, joka on siis tarkoittaa ihmisiä, jotka saa mut sähköpostia, perinteisesti tämä uutiskirje, alustasysteemi. Niin mä ajattelin, että mä haluaisin palvella niitä paremmin, mutta se on ehkä pois silloin, jos mä mietin koko ajan sitä, että mitä mä laittaisin Instaan ja sitten samaan aikaan ne ihmiset ei kuitenkaan voi nähdä sitä. Mä voin valita, että näkeekö ne niinku sen materiaalin vai ei, mutta sitten jos mä lähetän niille sähköpostiin, niin ne voi päättää, että avaako ne sen vai ei, koska jokainen sen kuitenkin näkee, jos on niin kuin nähdäkseen todennäköisesti, että totta kai osa saattaa mennä roskapostiin, mutta niin kuin se lähtökohta on se, että jokainen silti saa sen ilmoituksen siitä, että hei, tässä on multa jotain sisältöä. Jos sua kiinnostaa, avaa tämä. Jos ei kiinnosta, heitä se roskia, se on tosi ok. Mutta sulla on se mahdollisuus valita se, kun taas Instassa algoritmi määrittelee sen, että kenelle edes mun omista seuraajista, jotka on jo valinnut seurata mua, niin se edes näyttää sen sisällön, mitä mä teen. Jonka takia mä olin vähän silleen turhautunut tästä enemmänkin, että okei, no mitä mä voin tehdä tälle asialle. Niin on se, että mitä mä voin hoivata hitaammin mahdollisesti mun omia ihmisiä, jotka on kiinnostunut siitä sisällöstä, mitä mä teen. Eli just vaikka Avaramieli-podcastin kautta, että panostaa siihen enemmän jossain määrin jotenkin. Ja sitten siihen omaan sisäpiiriin. Ja mä ainakin olen tosi innoissaan siitä ajatuksesta, että mä lähden nyt testaamaan sitä, että mä käyn yhtenä päivänä kuukaudesta Instassa. Oikeasti. Tämä voi olla niin kuin tosi siistiä. Tämä voi olla, että mä oon 3 kuukauden. Mä ajattelin, että mä otan aluksen 3 kuukautta. Mä näen vähän, että mikä on se niin kuin fiilis ja se, mikä se, niin kuin, että näkee, mitä tapahtuu. Ja katsotaan. Se voi myös olla, että mä tuun sieltä takaisin silleen, että ei, mä haluan olla vaan Instassa. Ja sekin on tosi ok. Tai sitten voi olla, että se jatkuu päivä. En tiedä sen aikaa, kun se jatkuu. MG:nä nyt kuitenkin niin kuin muuttaa asioita tosi helposti. Tekee U-käännöksiä tosi helposti, jos joku asia ei jotenkin tunnu hyvälle tai jotain muuta. Mutta sitä mä odotan innolla. Ja sitten mulla on myös ihan selkeästi nyt semmoinen tosi iso shifti lähtenyt niin kuin aukeamaan siitä, että asiat on muuttumassa tavalla tai toisella. Mä haluan tehdä asioita kokonaisvaltaisemmin vielä enemmän, koska mulla on Human Designin lisäksi muita työkaluja mun pakissa. Mä haluaisin niin kuin jakaa niitä enenevässä määrin, mutta siis esimerkiksi nythän mulla on menossa Human Design-koulutus, tämmöinen 0,5 vuoden setti, missä mä oon mukana joka viikko koko ajan siinä koulutuksessa ja mä määritän tavallaan sen, että missä tahdissa se koulutus menee. Ja meillä on ryhmätapaamisia joka viikko ja tälleen, ja mä oon tykännyt siitä tosi paljon. Tavallaan niin kuin, voisi sanoa, 2,5 kertaa mä oon tavallaan tehnyt se, koska mä oon tehnyt 9 keskuksesta joskus 2 kuukauden setin, ja sitten taas viime vuonna mä venin tuon 0,5 vuotta, ja nyt sitten uudelleen toi 0,5 vuotta, niin mä tykkään siitä konseptista tosi paljon, mutta samaan aikaan mut on kysytty tosi paljon sitä, että voisiko saada jonkun tämmöisen version, minkä voi käydä omassa tahdissa, kun on ihmisiä, jotka ei voisi vähempää kiinnostaa jutella ryhmässä, jakaa omia asioitaan tai niin kuin keskustella niistä asioista, että niitä ehkä kiinnostaa mun tuki, mutta niitä ei kiinnosta se ryhmän tuki esimerkiksi, ja se, että ne haluaa tehdä asiat omassa tahdissaan. Niin mä ajattelin, että mä nyt tuossa
keväällä jossain vaiheessa, mä vielä tiedä, mikä se päivä, mä ajattelin, että mä päätän sen tammikuussa, niin laitan sitten myyntiin silleen, että mulla on 4 eri versioa, että voi ostaa sen koko sen setin, mitä mä opetan, sen materiaalin, ja sitten multa sitten kerran kuukaudessa on niin kuin tämmöinen Q&A, ja sitten mulle voi aina laittaa myös viestiä. Mutta se ajatus on silleen, että voi myös, että jos kiinnostaa pelkästään kaikki energiatyypit, niin voi opiskella pelkästään ne, tai kaikki mahdollinen energiakeskuksista, niin sä voit opiskella pelkästään ne, koska jos tuntuu, että energiatyypit on niin kuin done, niin mua kiinnostaa edes ne enää, niin voi ottaa vaan ne, tai sitten pelkästään profiilit, koska nuo kaikki muut asiat tuntuu jo silleen done, mä tiedän nämä, tai ei vaan nyt ole sellaista hetkeä, että haluaisi käydä kaikkea niitä 3, eli siellä on niin kuin ne kaikki energiatyypeistä, kaikki energiakeskuksista ja kaikki profiileista. Niin semmoinen paketti myös, mistä ottaa ne kaikki. Mutta se on tämmöinen juttu, mikä on siis myös tulossa, että jos haluaa niin sit just nimenomaan syventää sitä human design-tietämystään sille tasolle, että voi lähteä tekemään tulkintoja tai käyttää sitä työssään työkaluna niin kuin syvällisemmin, niin sellainen on nyt tässä keväällä tulossa nyt ainakin. Ja sitten mä rupean pilotoimaan siis tämmöisiä työpajaviikonloppuja ja retriittejä. Mä toivon, että mä saan ne pilotit tehtyä mahdollisimman pian, että mä voisin tehdä sitten jonkun semmoisen, niin että sitä ei tarvitsisi enää pilotoida, vaan voisi vaan, niin kuin, että katsotaan, mikä tämä konsepti on. Ja se innostaa mua tosi paljon, koska mä aion yhdistää siellä niin kuin kaikkea sitä, mitä mä tiedän, kaikki mitä mulla on annettavissa, ja viedä sitä vielä enemmän käytännön tasolle. Että tulkinnoissahan mä annan myös tosi paljon. Niin ja tulkinnat tulee olemaan silleen, että sitä saa enää 3 kertaa vuodessa multa, siis human design-tulkintoja. Joo. Ja sitten niissä retriiteissä se ajatus on kuitenkin niinku just se, että koska tulkinnoissa mä voin antaa näin, että kato, että lähde tekemään tällaista, lähde tämmöistä, ja totta kai aina se vastuu on sillä vastaanottajalla, että viekö sitä asiaa arkeen. Mun niiden työpajaviikonloppuja ja retriittejä idea on viedä se käytäntöön jo siellä, jolloin on ehkä helpompi lähteä viemään sitä omaan arkeen käytännössä, mitä se ikinä onkaan, jotta hahmottaa se, että okei, mulla on nyt tämä yksi konkreettinen askel, mitä mä voin lähteä jauhamaan mun omassa arjessa, joka parantaa mun elämää tavalla tai toisella. Niin se on ehkä se semmoinen plus, että mä rakastan olla ryhmissä ihmisten kanssa samassa tilassa, ja mä koen, että se on myös se niin kuin mun semmoinen, en tiedä, onko se nerousalue, mutta se sellainen ainakin niin kuin, missä mä koen oloni, se on jännittävää, pelottavaa, mutta samaan aikaan mä saan siitä ihan hirveästi. Ja näin, mutta ainakin sellaisia. Kaikki kuulostaa ihan tosi innostavalta. Mä oon odottanut, että sulta tulee sellainen, mitä voisi tehdä omaan tahtiin, koska mä en pystynyt sitoutumaan töiden takia siihen sellaiseen viikoittaiseen. Niin mä oon odottanut, että koska se tulee, että mä voin sitten katsoa, että olisiko se vihdoin nyt mun saumani, sitten vaikka mä kyllä yhden kirjankin jo ostin tuossa. Kirjat on tosi jees. Ja siis tämäkin oli hyvä, kun mä nyt tässä puolen tämän setin kanssa just olin silleen, että mä etin semmoisen, mä ostin niille mä sen goodiebagin ja sitten tein semmoisia muistiinpanoisia lehtiöitä, missä on valmiin jotain karttoja avoimena, mihin voi tehdä muistiinpanoja. Mutta sitten myös semmoisen yhden kirjan, mikä oli silleen, että okei, tämän saa vaan Amazonista, että tämä ei saa niin kuin vaikka Adlibriksestä, että joku olisi jo ostanut tämän todennäköisesti, koska jos on jo lähdössä opiskelemaan human design ja todennäköisesti jo ostanut jonkun human design kirjan, ja joko jo lukee sitä, ymmärtää sitä, tai sitten on silleen, että mä en ymmärrä tästä mitään. Ainakin se oli mun tilanne, kun mä tilasin kirjan, mä olin silleen, mä en tajua tästä mitään. Mutta sitten, no joo, joka tapauksessa, niin sitten mä hain semmoisen yhden kirjan, mitä mun oma mentori, human design mentori, on suositellut, mitä mä en ollut itse asiassa itsekään lukenut vielä. Mä tilasin itselleni kirjasta opiskelijoille kirjan, ja sitten se liittyy nimenomaan energiakeskuksiin. Ja se oli kirjoitettu just sopivasti sellaisesta näkökulmasta, mistä mä en käsittele asioita. Eli se toi just semmoisen niin kuin lisäleijerin siihen, että joo, siellä on samanlaisuuksia, siellä on niitä asioita, mitä käsitellään siellä koulutuksessa, mutta samanaikaisesti toinen ihminen saa myös joltain toiselta sen näkökulman. Eli sehän on tässä kaikkein parasta, että sä voit aina niin kuin toiselta, että se mitä mä teen, mitä mä opetan, niin se tulee totta kai sieltä mun näkökulmasta ja siitä mun perustuksesta käsin. Joo, siellä on ne tietyt asiat, mitkä on nimenomaan niitä human designin peruspilareita. Silti samaan aikaan siellä on se mun näkökulma mukana. Ja se mun tuottama tavallaan se tietoisuus ja se tieto, mitä on tullut mun asiakastöiden ja sen mun oppimisen kautta,
ja tietysti mun designin kautta. Niin sitten samaan aikaan vaikka mun kollegat, niin niillä on vähän erilainen lähestymistapa, ja mä voin oppia niiltä jostain semmoisista, mitkä tavallaan on mulle jo itsestäänselviä, ja sitten nostaa pöydälle jonkun jutun, ja mä en ole miettinyt tuota tolleen. Niin sen takia just se, että se on tosi kiva, että lukee just vaikka vähän erilaisia kirjoja erilaisilta tekijöiltä, jos niin kuin englannin kieli, valitettavasti suomen kielellä ei vielä ole Human Design-kirjaa, niin se tuo siihen tosi paljon just niitä kerroksia, joka on tosi hyvä. Kyllä, ja sittenhän voi niinku just, jos jaksaa vielä olla Instagramissa, niin sieltäkin löytyy sitten niinku erilaisia niinku, human design niinku tämmöisiä asiantuntijoita, opettajia piti sanoa, mutta ei mitään pupunkorvia, mä käytän näitä ihan liikaa. Nyt otetaan pupunkorvat pois, eli human design asiantuntijoita ja opettajia, jotka on eri energiatyyppejä. Niin sitten sekin voi olla semmoinen, mikä voi niinku resonoida. Joku voi resonoida enemmän kuin toinen ja niin edespäin. Että sitten kantsii niitäkin, että jos joku tietty tyyppi ei resonoi ollenkaan, niin sitten voi etsiä jonkun toisen, joka resonoi enemmän. Että ei kannata hylätä sen takia, vaan että asiat on niinku kääritty vääränlaiseen paperiin. Taas yksi tämmöinen kielikuva. Eikö nämä on ihan superhyviä, siis en ole varastanut, mutta siis just niin kuin aina saa varastaa. Podcastissa, missä mä puhuin melankoliasta, niin se oli niin kuin ihan suoraan sun se niin kuin kielikuva, koska se oli niin täydellinen siihen. Ja mä oon saanut siitäkin palautetta, että joo, että tämä niin kuin kuvailee tätä tosi, niin kuvailee, mä tiedän, koska Emma kertoi sen niin hyvin. Joo. Mä oon hyvä rakentamaan aasinsiltoja ja maalaamaan tämmöisiä niin kuin kielikuvia. Ne on mun 2 tällaista supervoimaa. Joo, mutta hei, nyt ihanaa, Tiina, että musta on niin jotenkin aina inspiroivaa jutella sunkaan. Mä oon ollut sun podcastissakin vieraana ja mä aina selkeä, että jee! Mä jotenkin opin aina niin sikana uutta ja sitten jotenkin sitä sitä oivaltaa tosi paljon. Niin olen tästä kiitollinen ja odotan innolla jo sillä lailla niin kuin ensi vuoden alkua, että päästään sitten myös tuolla verkkovalmennuksen puolella niin lisäämään ihmisille vähän human design jotenkin sitä tietoutta tai semmoista itsetuntemusta sen kautta. Kyllä, ja kiitos kun pyysit mukaan, koska siis sä teet niin tärkeitä asioita, ja tämä on siihen niin kuin aivan mielettömän ihana lisä, ja ihana, että sä näet sen arvon. Kyllä, todellakin. Ihanaa. Hei, ihanaa joulun aikaa ja vuodenvaihdetta, ja jos katsot tämän ensi kesänä, niin ihanaa kesää. Toivottavasti tämä jää elämään YouTuben auvoisaan maailmaan, ja ihmiset pääsee sisälle human designin iloihin edes pienesti ja ohjautuu sitten joko sun tai mun tai molempien palveluiden pariin. Toivottavasti saadaan myös viedä näitä ajatuksia konkretiaan ja jotenkin odotan, että pääsee aina. Musta on ihanaa aina tutkia ihmisten karttoja ja olla se, että wow, täällä on tämmöinen, okei. Yes. Ihanaa, mutta palataan ja nähdään ja kiitos tästä. Kiitos.